Tänään tutustumme harvinaiseen sijamuotoon instruktiiviin. Aluksi puhutaan muodostamisesta. Instruktiivilla on vain monikon muodot. Sen tunnus on in, joka koostuu monikon tunnuksesta i ja instruktiivin tunnuksesta n. Korva, korvin. Instruktiivin muodostus on täysin säännöllistä. Pääte n liittyy monikkovartaloon. Jalka, jaloin, käsi, käsin. Instruktiivi tavataan pääasiassa fraaseissa ja ilmauksissa, adverbeissa ja toisessa infinitiivissä eli e-infinitiivissä. Instruktiivi vastaa kysymykseen millä tavalla, minkä avulla. Esimerkit. Hän on auttanut minua monin tavoin. Lapset kävelivät mökillä paljain jaloin. Näin sen omin silmin. Myös kohtelias fraasi, joka kirjoitetaan viestin loppuun, on instruktiivi. Ystävällisin terveisin. Instruktiivi ilmaisee tapaa tai välinettä. Vaari teki nukkekodin omin käsin. Kaupunki tukee nuorten työllistymistä uusin keinoin. Minä palaan töihin hyvillä mielin. Joskus instruktiivi ilmaisee paikkaa ja aikaa. Ajokeli on tänään monin paikoin huono. Saavuin Helsinkiin puolilta päivin. Lähdin matkaan hyvissä ajoin. Monia instruktiivisijaisia sanoja käytetään kuten adverbejä, esimerkiksi hyvin, oikein, ensin, kovin, väärin, samoin, tuskin, harvoin. E-infinitiivin instruktiivia käytetään paljon. Tulin töihin kävellen. Hän katsoi minua hymyillen. Hän katsoi minua ja hymyili. Siskoni aina siivoaa lauleskellen. Hän siivoaa ja lauleskelee samalla. Monista e-infinitiiveistä on tullut adpositioita, esimerkiksi alkaen, johtuen, koskien, katsoen. E-infinitiiviä katsotaan toisessa videossa erikseen. Lopuksi katsotaan vielä muutama esimerkki. He tekivät töitä päivin öin. Lapsi asui isän ja äidin luona vuoroviikoin. Hän tuli sairaalaan omin jaloin, vaikka oli huonossa kunnossa. Projekti toteutetaan koko henkilöstön voimin. Korona on vaikuttanut monin kohdin työelämään. Tässä videossa käytiin läpi perustietoja instruktiivista. Muista harjoitella. Jätä toiveita kommenttikenttään. Nähdään taas!